Kotkan kaupunginvaltuuston vuoden 2026 kolmas kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Hyvät valtuutetut ja muut osallistujat sekä kokousta seuraajat, olette tervetulleita ja toivotan meille oikein arvokasta kansallisen veteraanipäivän kokousiltaa. Siirrytään esityslistan mukaisiin pykäliin. Ensimmäisenä avaan pykälän 24, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja päätösehdotus, että todetaan laillisuus ja päätösvaltaisuus. Avaan keskustelun. Päättyy. Kokous on laillinen ja päätösvaltainen ja pykälä 24 on loppuun käsitelty. Avataan pykälä vielä uudestaan ja todetaan kokouksen läsnäolijat ja pyydän painamaan läsnäolopainikkeita. Paikalla on 51 valtuutettua kautta varavaltuutettua. Poissaolostaan ovat ilmoittaneet Minna Suomi, hänen tilallaan varavaltuutettu Kirsi Rasanen sekä Mikko Eskola ja hänen tilallaan varavaltuutettu Mikko Hauhia. Todetaan kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Pykälä 24 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 25. Pöytäkirjan tarkastajien valinta ja päätösehdotusta valitaan 2 pöytäkirjan tarkastajaa ja vuorossa on valtuutetut Anne Heikkilä ja Saila Hoksa. Valtuutettu Heikkilä, onko ok, ja valtuutettu Hoksa. Valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi valtuutetut Anne Heikkilä ja Saila Hoksa. Pykälä 25 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 26, käsittelyjärjestys. Päätösehdotusta hyväksytään käsittelyjärjestysesityslistan mukaisena. Ja ennen kuin avaan keskustelun, niin totean, että esitän, että voimme pykälistä 32, Kotka kaupungin hyvinvointikertomuksen vuosiraportti 25 ja sitten 33, Kymenlaakson alueellinen hyvinvointikertomus ja hyvinvointisuunnitelma 2026-2029, niin käydä ensin yhden yleiskeskustelun ja sen jälkeen sitten pykäläkohtainen käsittely. Ja tuon tietoonne, että sitten viimeisen pykälän niin valtuustoaloitteiden jälkeen, kun päätän kokouksen, niin minulla on yksi lyhyt tiedotusluontoinen asia, jonka toivon, että voitte jäädä vielä paikoillenne kuulemaan. Avaan keskustelun ja päättyy ja hyväksytään käsittelyjärjestysesityslistan mukaisena. Pykälä 26 on loppuun käsitelty.
Siirrytään pykälään 27, lisätalousarvio 2026, kaupungin kirjaston investointimäärärahan siirto 2026. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää myöntää hyvinvointilautakunnan budjettiin investointeihin lisämäärärahan yhteensä 80 000 euroa vuodelle 2026. Avaan keskustelun. Ja ei pyydettyjä puheenvuoroja. Lisämääräraha vuodelle 2026 80 000 myönnetään päätösehdotuksen mukaisesti ja pykälä 27 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 28, kaupunginhallituksen alaisen toiminnan talousarvion 2026 muutos. Päätösehdotus: kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä esitetyn talousarvion muutoksen kaupunginhallituksen alaisen toiminnan ja kaupunkirakennelautakunnan käyttötalouteen. Avaan keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja hyväksytään talousarvion muutos päätösehdotuksen mukaisesti. Pykälä 28 on loppuun käsitelty. Siirry pykälään 29, laina Kotkan asunnot Oy:lle 2026. Ja päätösehdotus: kaupunginvaltuusto päättää hyväksyä 2,4 miljoonan euron lainan myöntämisen Kotkan asunnot Oy:lle liitteessä esitettyjen ehtojen mukaisesti. Avaan asiasta keskustelun. Keskustelu päättyy. Hyväksytään 2,4 miljoonan euron lainan myöntäminen Kotkan asunnot Oy:lle päätösehdotuksen mukaisesti ja pykälä 29 on loppuun käsitelty. Ja siirrytään pykälään 30, hallinnon ja talouden tarkastuspalveluiden kilpailutus vuosille 2026–2030. Ja päätösehdotus kuuluu seuraavasti: kaupunginvaltuusto päättää saatujen tarjousten ja tarjousvertailun perusteella valita BDO Audiator Oyn Kotka-konsernin hallinnon ja talouden tarkastuspalveluiden palvelun tuottajaksi vuosille 2026–2030. Avaan asiasta keskustelun. Keskustelu päättyy. BDO Audiator Oy päätetään Kotkan konsernin hallinnon ja talouden tarkastuspalveluiden palvelun tuottajaksi vuosille 2026–2030 päätösehdotuksen mukaisesti. Ja pykälä 30 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 31. Työsuhteiden lakkauttaminen ja virkojen perustaminen konsernipalvelualueella. Päätösehdotus kuuluu: kaupunkivaltuusto päättää, että henkilöstöasioiden yksikössä toimivan työhyvinvointiasiantuntijan työsuhteinen vakanssi lakkautetaan suluissa vakanssi numero 772352001 sulku kiinni 31.3.2027 ja tilalle perustetaan työhyvinvointiasiantuntijan virkasuhteinen vakanssi 1.4.2027. Ja hallintoyksikössä toimivan palveluasiantuntijan työsuhteinen vakanssi lakkautetaan
suluissa vakanssi numero 77560 2006, sulku kiinni, 34.2026 alkaen ja tilalle perustetaan asiakaspalvelun vastaavan virkasuhteinen vakanssi 1.5.2026 alkaen. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Hyyryläinen. Nyt kiitos puheenjohtaja. Ei, ihan tuli vain sellainen tekninen kysymys, että kun tämä on tämä kohta 2, niin se on niin kuin 3 vuorokauden päässä se vakanssin lakkautus, niin pitäisikö tämä pöytäkirja tarkastaa kokouksessa vai ehtiikö tämä päätös tulla niin kuin voimaan? Ihan vaan tekninen kysymys. Kiitos. Ja virka ei ole tällä hetkellä täytettynä, jolloin saamani tiedon mukaan tällä päätöksellä voidaan edetä. Ei muita puheenvuoroja. Keskustelu päättyy ja kaupunginvaltuusto päättää nämä päätösehdotuksen mukaiset henkilöstöasioiden yksikön ja hallintoyksikön vakanssimuutokset päätösehdotuksen mukaisesti. Pykälä on loppuun käsitelty. Ja sitten seuraavaksi olemme pykälien 32 ja 33 kohdalla ja esitys on, että näistä käydään nyt ensin, niin kuin totesin aikaisemmin jo, yleiskeskustelu ja sen jälkeen pykäläkohtainen käsittely ja oletanko niin, valtuutettu Hasu, että tämä puheenvuoropyyntö ei ole nyt reklamaatio tätä ehdotustani vastaan? Ei ole. Kiitoksia. Sitten aloitetaan yleiskeskustelu ja mä annan ensimmäisen puheenvuoron, joka on pyydetty ennen kokousta etukäteen, niin nuorisovaltuuston edustaja Eero Järviselle. Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kotkan nuorisovaltuusto pitää tärkeänä, että hyvinvointikertomus on tuotu valtuuston käsittelyyn. Se on arvokas kokonaiskuva siitä, miten kotkalaiset voivat ja erityisesti siitä, missä on vielä tekemistä. Nuorten näkökulmassa kertomuksessa on sekä ilahduttavia että huolestuttavia havaintoja. Aloitetaan hyvistä uutisista kuitenkin. Harrastamisen Suomen malli tavoittaa Kotkassa yli 550 lasta ja nuorta vuosittain, ja lähes puolelle heistä se on ainoa harrastus. Ohjelma on laajentanut 3 toimipisteeseen. UNICEF on myöntänyt Kotkalle lapsiystävällinen kuntatunnustuksen. Nämä on konkreettisia saavutuksia ja niitä kannattaa vaalia. Mutta kertomus nostaa esiin myös asioita, jotka vaativat toimia. Lähes 4., 8. ja 9. luokkalaista kokee terveydentilansa keskinkertaiseksi tai huonoksi. Nuorten mielenterveyden haasteet ovat lisääntyneet. Kotkan hyvinvointi-indikaattori on Kymenlaakson alueen kuntien heikoin ja tulosindikaattorit ovat heikentyneet vuodesta 2024. Nuorisovaltuusto haluaa nostaa esiin erityisesti yhden kysymyksen. Miten nämä haasteet näkyy päätöksenteossa? Hyvinvointikertomus on siitä arvokas, mutta sen arvo mitataan siinä, miten se ohjaa seuraavia budjetti- ja palvelupäätöksiä. Nuorten mielenterveys ja osallisuus eivät kuitenkaan parane pelkillä raporteilla. Pyydämme valtuustoa kiinnittämään huomiota siihen, että nuoria koskeviin palveluihin, erityisesti mielenterveyspalveluihin ja matalan kynnyksen tukeen kohdennetaan riittävät resurssit myös tulevissa talousarvioissa, ja että nuoret otetaan mukaan silloin jo, kun ratkaisua suunnitellaan. Kiitos paljon. Valtuutettu Hasu. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut, virkamiehet ja muut kuulijat. Lasten, nuorten ja perheiden hyvinvointi on kokonaisuutena tarkastellen pääosin hyvällä tasolla. Suurin osa nuorista ja vauvaperheistä on tyytyväisiä elämäänsä ja kokee arjen sujuvaksi. Nuorilla on myös vahvempi sosiaalinen tuki kuin aikaisemmin. He kokevat voivansa keskustella vanhempiensa kanssa ja saavansa kannustusta koulussa. Osallisuutta tukevat nuorisovaltuustot ja laaja kohtaamispaikkatoiminta.
Myös terveystottumuksissa kehitys on osin myönteistä. Nuorten päihteiden käyttö on vähentynyt ja suun terveys on parantumassa. Samalla on kuitenkin tunnistettava, että osa nuorista käyttää edelleen runsaasti vahvoja nikotiinituotteita päivittäin, esimerkiksi nikotiinipusseja ja on kokeillut huumeita. Palveluissa on tapahtunut hyvää kehitystä. Perhekeskustoiminta ja verkostotyö ovat vakiintuneet, palveluja on koottu yhteen ja digipalvelut parantavat saavutettavuutta. Ennaltaehkäisevään työhön ja varhaiseen tukeen on panostettu, mikä on oikea suunta. Samaan aikaan haasteet ovat merkittäviä. Lastensuojelu ja lasten psykiatrian kustannukset kasvavat ja sijoitettujen lasten määrä pysyy korkeana. Palvelujärjestelmä on edelleen pirstaleinen, mikä vaikeuttaa yhteistyötä. Osa lapsista ja nuorista elää huono-osaisuudessa ja mielenterveys- sekä päihdeongelmat lisäävät tuen tarvetta. Lisäksi monien koululaisten fyysinen toimintakyky on heikko. Edessämme on myös väestön väheneminen ja taloudellinen paine, jossa kustannukset kasvavat rahoitusta nopeammin. Tämä pakottaa meidät tekemään entistä tarkempia ja vaikuttavampia valintoja. Arvoisa valtuusto, määrätietoisen ja ennakoivan työn tarve korostuu. Meidän on vahvistettava ennaltaehkäiseviä palveluja, parannettava palvelujen yhteensovittamista ja kohdennettava resurssit sinne, missä niillä on suuri vaikutus. Näin turvaamme lasten, nuorten ja perheiden hyvän arjen myös tulevaisuudessa. Kiitos. Valtuutettu Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Hyvin iso osa tästä hyvinvointityön vastuista on näissä meidän kertomuksessa ja ohjelmassa sälytetty alueella toimiville järjestöille, ja minä haluankin nyt ilmaista huoleni järjestöjen tilanteesta. Ensiksi tässä maassa haluttiin löytää säästöjä sillä, että luodaan puitteet ja resurssit kolmannen sektorin toimijoille, koska sen ajateltiin säästävän rahaa ennaltaehkäisevässä toiminnassa. Luotiin järjestelyitä, jotta yhdistykset kevyillä organisaatioillaan voivat tilkitä hyvinvointivaltion vuotokohtia. Ja yhdistykset hoitaakin tässä maassa tällä hetkellä ruoka-apua, auttavat vanhuksia, lapsia, järjestävät kohtaamistoimintaa, matalan kynnyksen mielenterveystoimintaa. Ja hyvät valtuutetut, tätä pohjaa on murennettu hallituksen toimesta. Ensimmäinen leikkaus jo löi niitä kumaraa, ja viime viikolla kuultu lisäleikkaus tarkoittaa käytännössä avustuksen leikkausta, tämän STEA-avustuksen leikkausta yhteensä jopa puolella. Mutta tämä tilanne tulee näkyviin varsinkin paikallisesti. Itse kuulin ensi kerran ongelmista, kun sain kuulla hyvinvointialueen vähentävän kuntouttavan työtoiminnan hankintaa näiltä yhdistyksiltä, jolla toimintaa rahoitetaan. Samalla hallitus oli tuonut jo esille aikeet alasajaa koko kuntouttava työtoiminta ilman korvaavia toimintoja. Ja tähän minä havahduin vuoden alussa. Viestiä tuli useilta yhdistyksiltä. Oli jo silloin selvää, että yhdistyksiä tulee kaatumaan. Meillä meni jo korttelikoti, ja tänään, hyvät valtuutetut, me kuultiin, että kohti työtä ry ajetaan alas. Ja kun nämä yhdistykset kaatuu, siinä ei kaadu järjestörälssi tai järjestöeliitti, vaan pienellä pyörivät ja itseään työllistävät yhdistykset ja niiden tuottama lisäarvo. Esimerkiksi monen vähävaraisen ihmisen viimesijainen ruoka-apu. Surulliseksi ehkä vetää kuitenkin se, että viranhaltijat ainakin päättäjän näkökulmasta on ollut Kotkassa ja Kymenlaaksossa toimettomina. Me olin nimittäin jo vuoden alussa tammikuussa yhteydessä ja kysyin Kotkan ja hyvinvointialueen viranhaltijoilta suoralla sitaatilla, miten hyvinvointialue ja kaupunki pitää huolen, että kolmannen sektorin toimijat ei joudu aloittamaan toimintansa alasajoa. Ja nyt 3 kuukautta tämän jälkeen mitään näkyvää työtä sen estämiseksi ei ole tehty. 2 kaatunutta yhdistystä sen jo nyt osoittaa. Eli minä haluan tällä puheenvuorolla herätellä teitä kaikkia valtuutettuja ja aluevaltuutettuja, ketä täällä on, että me yhdessä pidettäisiin näistä kolmannen sektorin toimijoista huolta, koska tavalla tai toisella nämä tulee meitä vastaan nämä päätökset moninkertaisesti kalliimpana ja traagisempana. Kiitos. Valtuutettu Heikkilä. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, viranhaltijat ja muut kuulijat. Jaan valtuutettu Mielosen huolen ja tuon puheessani myös samansuuntaisia huolia.
Käsiteltävässä hyvinvointikertomuksessa ja suunnitelmassa on paljon tärkeitä toimia, jotka toteutuessaan tuottaa kuntalaisille sitä tavoiteltua hyvinvointia. Haluan kuitenkin nostaa sieltä yhden asian keskustelun, eli työllisyystilanteen ja nimenomaan nuorten pitkäaikaistyöttömyyden. Meillä usein keskustellaan siitä, miten kalliiksi tulee lisääntyvä ikääntyneiden määrä ja heidän hoito, ja ikäihmiset nähdään menoina. Meidän olisi kuitenkin hyvä keskustella ikääntyvästä väestöstä voimavarana. Mutta se, mistä meidän ihan oikeasti tulisi olla huolissaan, niin on nuoret, ja heistä nimenomaan nuoret pitkäaikaistyöttömät. Työelämästä syrjäytyvät nuoret tulee tälle yhteiskunnalle todella kalliiksi. Siksi tämä ryhmän työllistämiseen tulisi käyttää voimavaroja paljon enemmän kuin mitä siihen tällä hetkellä käytetään. Olen viimeisten viikkojen aikana käynyt keskusteluja järjestöjen kanssa, jotka tuottavat muun muassa kuntouttavaa työtoimintaa, ja heidän yhteinen viestinsä kuuluu, että he toivovat tiiviimpää yhteistyötä kaupungin kanssa. Yhteistyötä on välttämätön tiivistää, istua yhteiseen pöytään ja miettiä, miten tilannetta saataisiin parannettua. Sain käsiini viime viikon kehysriihessä työllisyyteen liittyviä nostoja. Sieltä nousi muutama asia, jota on hyvä tarkastella lähemmin. Sosiaalihuollon työllistämistä ja työ- ja toimintakykyä edistäviä palveluita uudistetaan kokonaisuutena siten, että siirretään kuntouttava työtoiminta ja sen resurssit kuntiin ja kehitetään palveluja varhemmin työllistämistä edistäviksi. Tämä vaatii yhteistyön tiivistämistä järjestöjen kanssa, todellakin vaatii. Ja vielä hallitus toteuttaa korkean nuorisotyöttömyyden kaupungeissa sekä 6 suurimmassa kaupungissa naapuristoihin ja kaupungin osiin kohdistuvan pilotin nuorisotyöttömyyden vähentämiseksi vuosina 2026-2027. Piloteissa hyödynnetään laajasti yksityistä ja kolmatta sektoria ja kehitetään uusia vaikuttavia tapoja tavoittaa ja tukea erityisesti heikossa työmarkkina-asemassa olevia työn ja koulutuksen ulkopuolella olevia nuoria. Pilottiin on varattu 15 miljoonaa euroa. Todellakin toivon, että Kotka pääsee mukaan näihin pilotteihin. Kiitos. Valtuutettu Keveri. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Tarkastuslautakunnan viimeisimmässä arviointikertomuksessa kirjasimme vuoden 2024 hyvinvointikertomuksesta seuraavaa. Kotkassa on tehty paljon oikeita toimia hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseksi, mutta tulokset eivät vielä kaikilta osin näy. Eivät ne tulokset näy vieläkään. Raportin mukaan Kotkan HYTE-työn rakenteet ovat kunnossa. TEA-viisarin tulos 79 selvästi yli maan keskiarvon. Prosessit ovat kehittyneet, yhteistyö toimii ja toimenpiteitä ja ohjelmia on runsaasti. Mutta samaan aikaan raportti kertoo, että HYTE-kertoimen tulosindikaattorit ovat heikentyneet. Eli väestön todellinen hyvinvointi ei ole parantunut, päinvastoin. Tämä ristiriita on hämmentävä. Erityisen huolestuttavaa on, että Kuntaliiton hyvinvointi-indikaattorissa Kotkan tulos on 87, eli heikoin koko Kymenlaakson alueella. Lisäksi sairastavuus ja työkyvyttömyys ovat edelleen korkealla tasolla, ja raportti tuo esiin nuorten mielenterveyden, päihteiden käytön sekä lisääntyvän asunnottomuuden. Mutta teimmekö me oikeita asioita riittävän terävästi niihin ongelmiin, jotka heikentävät kotkalaisten arkea eniten? Hyvinvointikertomus on tällä hetkellä ennen kaikkea toimenpideluettelo. Se kertoo, mitä on tehty, mutta heikoimmin sen, mikä on aidosti vaikuttanut. Onko meidän uskallettava priorisoida, keskityttävä erityisesti nuorten mielenterveyteen, jonka nuorisovaltuuston edustajakin mainitsi puheessaan, erinomaisessa puheessaan, työikäisten työ- ja toimintakykyyn sekä asunnottomuuden ehkäisyyn. Ja siirtää painopiste tekemisestä vaikuttavuuden osoittamiseen. Meillä on paljon tekemistä, toimenpiteitä, hankkeita, tapahtumia, prosesseja, ohjelmia. Esimerkiksi harrastamisen Suomen malli, kaikukortti, liikuntaneuvonta, järjestelmäavustukset, asunnottomuusohjelma.
Mutta muuttuiko jokin oikeasti paremmaksi? Vähenikö yksinäisyys? Paraniko nuorten mielenterveys? Vähenikö pitkäaikaistyöttömyys? Parantuiko työkyky? Vähenikö asunnottomuus? No ei. Hyvinvointikertomuksen tärkein tehtävä ei ole vakuuttaa meitä työn määrästä, vaan auttaa meitä tekemään parempia päätöksiä. Toivon, että tämä raportti otetaan juuri sellaisena työkaluna. Kiitos. Valtuutettu Kinnunen. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kokousta seuraavat. Onhan tämä kieltämättä mielenkiintoista, että kun raportin alussa kerrotaan hyvinvointiin yleisesti vaikuttavia tekijöitä, mainitaan siellä muun muassa hintojen nousu, työllisyysetuuksiin, asumistukeen ja muuhun sosiaaliturvaan tulleet muutokset, työttömyyden kasvu sekä päihteiden käytön ja haitallisen rahapelaamisen lisääntyminen sekä haasteet julkisen terveydenhuollon palveluissa. Eli kun me täällä kunnassa yritämme jotenkin vaikuttaa kuntalaisten hyvinvointiin, niin samalla hallitus omilla toimillaan heikentää sitä hyvinvointia. Muuten minulla on 2 asiaa Kotkan kaupungin hyvinvointikertomuksen vuosiraporttiin liittyen. Ensimmäinen koskee raportin muotoilua. Toiveena olisi, että kun toteutuneita toimenpiteitä on kuvattu taulukoissa, jotka vain jatkuvat, niin ehkä vähän haastaisin miettimään, että olisiko joku selkeämpi ja lukijaystävällisempi tapa tuottaa tämä tieto. Siellä on yksi kapea sarake, jossa tämä kaikki tieto kulkee, ja nyt se ei tunnu ihan kaikkein toimivimmalta ratkaisulta. Ehkä muokkauksia siitä saataisiin myös hieman informatiivisempi, eikä ihan niin sellainen luettelomainen, mitä se tällä hetkellä on. Sitten siihen varsinaiseen sisältöasiaan. Tässä maailmassa lähisuhdeväkivalta elää ja voi hyvin, ja esimerkiksi nuorten kokema seurusteluväkivalta on kasvussa. Ensi- ja turvakotien liiton mukaan jopa 45% 16–17-vuotiaista seurustelleista tytöistä on kohdannut väkivaltaa parisuhteessaan. Tämän pohjalta todella toivoisin, että puhuttaessa nuorista ja nuorista aikuisista tavoitteen oikeus elää rikoksetonta ja väkivallatonta elämää alla olisi tätä ilmiötä tunnistettu paremmin ja siihen reagoitaisiin vahvemmin. Nythän raportin mukaan mitään ei ole tehty. On kuitenkin totta, että hyvinvointiin peilaten parisuhde lisää miehen hyvinvointia, mutta naisille ne ovat hengenvaarallisia. Eli kun tavoitteena on oikeus elää rikoksetonta ja väkivallatonta elämää, niin tämän ilmiön kohdalla sen voi tiivistää oikeuteen elää. Lähisuhdeväkivalta on hälyttävän yleistä ja tilanne ei ole menossa parempaan suuntaan. Suomessa miehet tappavat naisia parisuhteissa kasvavalla tahdilla, ja tämä ei ole ilmiö, jolta me voisimme sulkea silmiämme. Opetustoimi ja nuorisotoimi ovat erittäin tärkeässä asemassa, ja toivonkin, että ensi kerralla voimme lukea raportin tästä kohdasta esimerkiksi tunnetaitojen vahvistamisesta, henkilöstön kouluttamisesta tämän ilmiön tunnistamisessa sekä puheeksiotossa ja avainhenkilömallin rantautumisesta myös opetustoimeen. Kiitos. Valtuutettu Frilander Paavilainen. Puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Puhun myöskin näistä järjestöistä, jotka ovat kumppania ja palvelujen tuottajia sekä hyvinvointialueella että Kotkan kaupungin palvelujen tuotannossa. Nyt käsillä olevan hyvinvointisisältöjen ja lukujen käsittelyn yhteydessä on tärkeää puhua yleishyödyllisistä sote-järjestöistä, joita on Suomessa noin 135 000 kappaletta. Niiden tehtävänä on edistää hyvinvointia, terveyttä ja osallisuutta. On vertaistukea ja sosiaalista tukea, matalan kynnyksen palveluja ja niin edelleen. Ne siis täydentävät julkisia sosiaali- ja terveyspalveluja. Niissä työskentelee sekä ammattilaisia että vapaaehtoisia. He ovat siis sisällä tässä meidän hyvinvointikertomuksen tuloksissa. Nyt hallituksen toimet järjestöjä kohtaan on herättänyt niissä epäuskoista tyrmistystä ja ajaa järjestöjä ahtaalle. Yksi palanen on 100 miljoonan euron leikkaus järjestöjen avustuksiin. Nyt leikkaus olisi noin 50 miljoonaa ja koko vaalikaudella on täten leikattu noin 60%. On annettu ymmärtää, että nämä leikkaukset eivät näkyisi ihmisten arjessa eikä hyvinvoinnin ja terveyden heikkenemisessä. Todellisuus on kaikkea muuta. Järjestötyön alasajo merkitsee palkkatyön ohella vapaaehtoistoiminnan merkittävää supistumista ja näkyy varmuudella suoraan hyvinvointialueiden palvelujen sekä myöskin Kotkan kaupungin toimien kuormittumisena ja kulujen kasvuna.
Voi lopuksi kysyä siis, mikä rooli yhteiskunnassamme on ollut esimerkiksi Suomen syöpäyhdistyksellä, Astmaliitolla, Suomen Punaisella Ristillä, Mannerheimin lastensuojeluliitolla, Aivovammaliitolla, ADHD-liitolla, Aseman lapset ry:llä ja Ensi- ja turvakotiliitolla, vain muutamia mainitakseni. Kansalaisjärjestöillä on siis tärkeä rooli hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, ja ne työskentelevät lähellä kansalaisten arkea. Se on erittäin suuri meriitti näille kansalaisjärjestöille. He ovat lähellä. Palvelut ovat tärkeitä varsinkin toiminnan vuorovaikutuksellisuuden ja yhteisöllisyyden kautta, ja näin koko ajan he tuottavat sosiaalista pääomaa meille tänne yhteiskuntaan. Kiitoksia. Valtuutettu Jäntti. Kiitos puheenjohtaja, valtuutetut ja virkamiehet ja muut läsnäolijat. Valtuutettu Keveri toi vaikutuksien tärkeyttä hyvin esiin omassa puheenvuorossaan. Mun huomio koskettaa siis näihin molempiin hyvinvointikertomuksiin, niin hyvinvointialueen kuin kaupunginkin. Eli kun näissä molemmissa esitetään siellä taulukkomuodossa näitä toimintoja, niin se olisi tosi hyvä, että siellä olisi jatkossa se vaikuttavuussarake. Että toteutuneet toimenpiteet lukumääräisesti ei kuitenkaan kerro, että mikä se vaikutus siellä on ollut ja onko se tavoite saavutettu. Toki niin kuin on tosi tärkeää, että niitä lukumääriäkin seurataan, koska se vaikuttaa sinne rahoitukseen. Mutta jos vaikka mietitään puistojumppia, että jos siellä katsotaan vain määriä, että monta kertaa niitä on ollut, niin me ei tietää, että paljon siellä on ollut osallistujia. Jos me katsotaan vain osallistujia, me ei tietää, että onko ne samat osallistujat joka jumpas. Onko ne vaan ne hyväkuntoiset? Mikä se meidän tarkoitus olikaan alun perin, miksi me näitä puistojumppia järjestettiin? Että oliko se, että me saadaan nämä huonokuntoiset liikkumaan, liikunnan lisääminen, vai liikutetaanko me vaan jo niitä aktiivisia liikkujia? Mutta siis puistojumpot on tosi tärkeitä, en halua niitä tässä nyt mitäänkään rajata. Ja toinen on puheeksi otot, että ei se kappaleen määrä kerro, että onko saatu siihen apua siihen asiaan. Että siihen tarvitaan sitten toisenlaista seurantaa. Ei mulla muuta. Kiitos. Valtuutettu Almgren. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Täällä sivulla 11 mainitaan tyypin 2 diabeteksen vuosittaiset kokonaiskustannukset 50 miljoonaa euroa, jossa ennaltaehkäisy, varhainen puuttuminen, elintapamuutokset ovat kustannustehokkaampia kuin jo kehittyneen sairauden hoito. Ja uskon, että myös kehittyneen sairauden hyvä hoito vähentää lisäsairauksia sekä näitä kustannuksia pitkällä aikavälillä. Ja valtuutettu Heikkilä toi ikääntyneet tässä esille, niin mainitsen myös aivosairaudet, kuten muistisairaudet. Ne on merkittäviä kansanterveyden ja talouden haasteita. Ja meillä täällä Kymenlaaksossa muistisairauksen yleisyyttä, kun katsoin, se on suurta. 30 vuotta täyttäneessä väestössä suhteessa maan vastaavaan lukuun, niin muistisairausindeksi on todella yleinen. Ja tarkoittaa, että muistisairauksia esiintyy alueella selvästi enemmän kuin Suomessa keskimäärin. Sitten vielä Kymenlaaksossa 76% väestöstä liikkuu liikuntasuositukseen nähden liian vähän, 83% on liikaa paikallaan. Liikkumattomuus paikallaan aiheuttavat alueella 74 miljoonaa euroa vuodessa kustannukset. Jos liikkumissuositukset täyttäisi 20 000 kymenlaaksolaista enemmän, säästöpotentiaali olisi noin 12 miljoonaa euroa vuosia. Mutta ehdotankin pieneltä osalta, että valtuusto ottaisi haasteen vastaan ja perustettaisiin vaikka ihan vapaaehtoispohjalta oleva ryhmä, ketkä valtuutetut, varavaltuutetut haluaa. Miksei myös lautakuntien jäsenet ilman muuta ja varajäsenet. Ja jokainen pitäisi itse kirjaa, mitä liikkuu, ja tsempattaisiin ja kannustettaisiin toisiamme, niin Kotkassa tehtäisiin myös sitten virkeänä ja hyvinvoivana paljon parempia päätöksiä. Kiitos. Valtuutettu Brask. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Ajattelin ensin, että en puhu tästä koko aiheesta, kun olemme puhuneet tästä jo aika moneen kertaan. Ja kuten valtuutettu Keveri totesi, niin luemmeko raporttia raportin vuoksi vai teemmekö oikeita toimia ja olemmeko rakentamassa hyvinvointia ja hyvinvoivia kansalaisia ja katsommeko asioita riittävän pitkälle tulevaisuuteen. Meillä maailma makaa tällä hetkellä aika kummallisessa asennossa ja sen vaikutus on ihan tavalliseen kansalaiseen joko välillisesti tai suoraan hyvin monella tapaa.
Globalisaatio, maailmankauppa, voimapolitiikka vaikuttavat toisiinsa, teknologia vaikuttaa meihin kaikilla elämän alueilla. Kestävyyskriisi edellyttää täysin uutta tapaa nähdä taloutta ja hyvinvointia. Tämä tarkoittaa rohkeaa uudistumista. Ikääntyvä väestö on keskeinen ilmiö. Eliniän piteneminen ja syntyvyyden lasku heikentävät huoltosuhdetta. Tämäkään ei ole uusi asia, todetaan se joka vuosi tämä sama asia, mikä lisää siis paineita lisääntyvälle sosiaaliturvalle, hoivapalveluille ja työmarkkinoille. Seuraaviin asioihin ehkä kiinnittäisin huomiota: väestörakenne, erityisesti ikäjakauma, syntyvyys, koulutustaso ja osaaminen siten, että varhaiskasvatus ja perusopetus olisi Kotkassa ihan keskiössä. Terveys ja hyvinvointi, joka lähtee perusasioista ja heikompiosaisten huomioinnista. Lapsiperheköyhyydestä olen puhunut jo aiemmin täällä useaan otteeseen, ja se on ihan todellinen ilmiö myös Kotkassa. Väestön määrä ja ikärakenteen lisäksi yhtenä reunaehtona on se, että miten suomalaiset voivat ja mikä on osaamistasomme Suomessa. Meilläkin tulee tarttua keskeisesti tunnistettuihin perusasioihin, kuten nuorisovaltuutettu täällä toi äsken ilmi, että mitkä on nuorison keskuudessa niitä perusasioita, johon toivotaan tarttuvan. Voisin puhua järjestö- ja yhdistysasioista todella pitkään, kun sillä kentällä työskentelen ja olen nähnyt, minkälaista jälkeä siellä tällä hetkellä syntyy. Ja siitä syystä olen nyt kutsunut ministeri Rydmanin tutustumaan yhdistystoimintaan Kotkaan ja toivoisin perussuomalaisilta siihen tukea, että saatte Rydmanin liikkeelle ja tänne Kotkaan, niin käytäisiin läpi, mitä tämä tarkoittaa tämmöinen yhteiskunnallinen yritys ja kuinka se toimii muun muassa ikäihmisten hoivapalveluissa. Kiitos. Valtuutettu Eerola, Juho. Joo, kiitos puheenjohtaja. Nyt tässä heti vappupäivänä niin ei tule kyllä ministeri Rydman, mutta tulee europarlamentaarikko Sebastian Tynkkönen. Heti seuraavana päivänä, toisena päivänä toukokuuta tulee ministeri Lulu Ranne paikalle. Että aloitetaan niistä ja sitten sen jälkeen koitetaan saada. Ja sitten Rydman, niin hänkin toki on täällä jo ehtinyt käymään, ei tosin ministeripestinsä aikana. Joo, kiitos virkakunnalle molemmista näistä kertomuksista, vaikka tosiaan monet käppyrät, niin kuin todettu ja niin kuin jokainen saattaa lukea, niin menee hirmuisen huonoa suuntaan, ja olin muutamassa puheenvuorossa tosiaan tunnistavinani, en tiedä oliko nyt ihan oikea tulkinta, mutta että vähän niin kuin piikiteltiin ehkä tai viitattiin nykyhallituksen tekemisiin näiden lähinnä justiinsa järjestöavustusten leikkaamisen osalta, että kuinka paljon ne on vaikuttanut. Että itse vähän sille hampsien lueskelin nämä molemmat kertomukset, en myönnä kovin tarkkaan lukeneeni, mutta se, mikä tulkinta itsellä oli, niin on suurin osa näistä tiedoista niin oli pohjautu vuoden 2023 ja 2024 niiltä vuosilta kerättyä aineistoa, jolloin nykyhallitus aloitti työskentelynsä, eikä suurinkaan osa niistä leikkauksista, joita nytkin vasta siis suunnitellaan, ja niitäkin, mitä oli toteutettu, niin ei vielä silloin oltu toteutettu, kun nämä tiedot on kerätty. Eli nykyhallituksen tekemistä ei ole näihin lukemiin juurikaan päässyt vaikuttamaan. Että ja sitten nämä samat käppyräthän, niin nämähän on mennyt, kun ketkä täällä on kauemmin ollut, niin lukenut, nämä on mennyt vuosikymmenet on mennyt alaspäin, että ei se nyt ihan pelkästään tämän hallituksen tekemisistä riity. Jos nyt jonkun hallituksen tekemiset haluaa mainita, niin voisi sanoa vaikka, että edellinen hallitus ja ne kaikki koronarajoitukset, mitä silloin tehtiin, niin minkälaista tekivät ne nuorisolle täällä, tai kuinka paljon kun harrastukset meni kiinni, niin siitäkin ilmeisesti löytyy ihan tutkittua tietoa, kuinka paljon se vaikutti ja kun ei kouluun päässyt ja näin. Mutta tosiaan tosi laiskaahan tämä nyt on sitten tietysti aina joka asiasta edellistä hallitusta syyttää, mutta käytiinpä tämänkin hyväkseni. Tämän hallituksen tekemiset, mitä nyt tulee kenties näihin järjestöavustuksiin ja muita, niin ne on kyllä nähtävissä, mutta ne on nähtävissä sitten seuraavissa kertomuksissa. Valtuutettu Tujula. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kansallisen strateginen tavoite on jo pitkään ollut iäkkäiden toimintakyvyn säilyttäminen. Ja joskus tuntuu, että ikääntyneistä puhutaan kuin olisimme rasite ja kuluerä kaupungille.
Olemme kuitenkin suuri osa aktiivisia, käymme teattereissa, konserteissa ja harrastamme aktiivista liikuntaa. Otan nyt esimerkin omasta harrastuksestani petanguesta. Hallimme Satamakadulla purettiin pari viikkoa sitten. Hallia käytti noin 5-60 ihmistä eri seuroista ja kaikki ovat ikäihmisiä. Ja heillä ei ole muuta oikeastaan niin kuin sosiaalista kanssakäymistä kuin ne pelikaverit. Ja tulevat sinne mielellään. Siellä on 93-vuotias vanhin, joka tulee hyvin aktiivisesti. Olemme etsineet nyt uutta hallia, minne mennä, mutta kaupungin taholta ei ikävä kyllä ole pahemmin haluttu edistää. Tiloja ei tunnu löytyvän. Aina vedotaan, että nuoret tarvitsevat. Nuoret on tärkeät, ei kukaan ei sitä kiellä. Mutta harrastus on monelle ainoa kontakti muihin ihmisiin ja pitää todellakin liikuntakuntoa yllä. Ja jos se harrastus menettää se mahdollisuus, se näkyy sitten terveydenhoitopuolella luukuilla ihan varmasti. Liikkumattomuus ja sosiaalisuus, se tulee näkymään huonovointisuudena. Toivotaan, että aktiivista ikäihmisten liikuntaakin tuettaisiin ja osoitettaisiin paikkoja. Ei muuta, kiitos. Valtuutettu Keveri. Kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kuulijat. Haluan vielä puhua teaviisarista ja liikunnasta. Taloushallinnon tradenomina minua harmittaa tavattomasti se, että niitä teaviisarin pisteitä ei ilmoiteta sinne tarpeeksi aktiivisesti. Ja se tarkoittaa, että sinne ei tule hytepisteitä ja hytepisteet tarkoittaa rahaa. Haluan nostaa esiin teaviisarin liikuntaosion, koska sen tulokset herättävät Kotkassa aiheellista hämmennystä. Teaviisarin mukaan olemme saaneet 0 pistettä kohdassa liikuntavoimavarat, kevyen liikenteen väylät. Sehän tarkoittaa, että meillä ei ole kevyen liikenteen väyliä ollenkaan tässä kaupungissa. Kouvola sai 100 pistettä. Miten tämä voi olla mahdollista? Meillähän on jopa kestävän liikkumisen Kotka-ohjelma. Teaviisarin nollatulos arkiliikkumisen ja kevyen liikenteen edistämisessä ei vastaa kotkalaisten arkitodellisuutta eikä kaupungin viime vuosien tekemistä. Mittaako teaviisari Kotkassa toiminnan puutetta vai sitä, miten poikkihallinnollinen työ näkyy liikunnan edistämisen rakenteissa ja raportoinnissa? Kävely, pyöräily, ympäristöjen kehittäminen tapahtuu pitkälti kaupunkisuunnittelussa, luulisin, ja teknisissä palveluissa. Jos tämä työ ei kytkeydy selkeästi myös liikunnan edistämisen vastuulle ja asiakirjoihin, se ei näy teaviisarissa eikä myöskään hytekertoimessa. Tämä ei ole pelkästään tilastotekninen kysymys, vaan johtamisen ja vastuunjaon kysymys. Haluan korostaa, että liikunnan tiedonkeruu tehdään parillisen vuoden keväällä, eli juuri nyt. Tämä hetki on ratkaiseva sen kannalta, antaako teaviisari oikean kuvan Kotkan arkiliikunnan edistämisestä vai ei. Siksi on tärkeää varmistaa, että arkiliikkumisen edistäminen tunnistetaan aidosti poikkihallinnollisena kokonaisuutena. Vastuut ja kytkennät liikunnan edistämiseen ovat selkeitä ja tiedonkeruu heijastaa todellista tekemistä, ei hallinnollisia rajoja. Tämä palvelee sekä kotkalaisten hyvinvointia että kaupungin taloutta. Tähän vielä sen verran haluan sanoa osallistuvasta budjetista. Siitä saimme viime kierroksella 100 pinnaa. Paljonkohan saamme seuraavalla? Kiitos. Valtuutettu Montonen. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kaupungin hyvinvointikertomuksen vuosiraportista viime vuodelta haluan nostaa esiin yhden pitkään puhuttaneen asian, vaikka itse asiassa niitä olisi montakin. Vuosiraportissa seurataan hyvinvointisuunnitelman välitavoitteita ja arvioidaan niiden toteutumista. Suunnitelmataulukoissa esitetään painopisteet, tavoitteet, toimenpiteet, mittarit, vastuutahot sekä toteutuneet toimenpiteet ikäryhmittäin. Lapset, varhaisnuoret ja lapsiperheet ikäryhmässä yhtenä painopisteenä on pito- ja vetovoimainen lapsiperheiden kaupunki.
ja toimenpiteenä pienten koululaisten asteittaisen ilta- ja yöhoidon kehittäminen. Mittariksi on laitettu, että vuorohoidon määrä vastaa tarvetta. Vastuutahoina on hyvinvointi ja työllisyys sekä varhaiskasvatus. Varhaiskasvatus on vastannut tähän, että toimenpide ei ole toteutunut. Tämä ei lisäisi pelkästään lapsiperheiden pito- ja vetovoimaa, vaan vastaisi mitä tärkeimpään asiaan, lasten turvallisuuden tarpeeseen. Toivon, että tätä painopistettä pystyttäisiin kehittämään pikaisesti, mikä tietysti vaatii resursseja ja yhteistä tahtoa. Valtuutettu Lopperi. Kiitos puheenjohtaja. Ensiksi tähän Juho Eerolan hallitusdebattiin. Niin toivon todella, että nykyisen hallituksen päätökset ovat positiivisia, varsinkin kun niitä sairaalamaksuja ja terveydenhoitomaksuja korotettiin aika reippaasti. Mutta itse asiassa asiaan alueellisen hyvinvointikertomuksen ja suunnitelman sivut 8 ja 9. Mikä yhteys näillä kahdella on? Siellä on pienituloisten osuus väestöstä, siellä on työttömyys väestössä, työttömät työvoimasta. Me ollaan siellä kärjessä. Samaten toimeentulotukea saavien listassa me ollaan kärjessä. Ja sitten kun mennään sinne sivuun 9, niin sairastavuusindeksi Kymenlaaksossa on lähes maan korkein. Tai alkoholikuolemat on aika korkeat myös. Ja terveydelle suotuisat elintavat aika vähäistä täällä meillä. Eli edellisellä valtuustokaudella eräs valtuutettu puhui aika usein ennaltaehkäisevästä työstä. Ja jollain lailla itse ajattelisin, se on kaikkein tärkeintä. Ennaltaehkäisevä työ järjestöjen tai minkä tahansa kautta, niin me saadaan näitä sivun 9 lukemia vähän paremmaksi. Siihen haluaisin, että kaupunki ja hyvinvointialue kiinnittäisi huomiota. Kiitos. Valtuutettu Saikkonen. Kiitos puheenjohtaja. Minä ensimmäisenä nyt myönnän vähän tietämättömyyteni, että en ole mitenkään aktiivinen toimija tuolla hyvinvointialueella poliittisesti ja ehkä tämä tämmöinen hyvinvointi ei ole mun ihan ihmisten hyvinvointiosaamisalaa, vaan enemmänkin on keskittynyt tuonne rakennusten hyvinvointiin. Mutta sillä justiinsa lueskelin näitä raportteja tavallaan vähän niin kuin ulkopuolisen silmin ja Kotkan kaupungin hyvinvointikertomuksesta mulle tuli sellainen fiilis, että meillähän nyt menee ihan ok, että täällähän nyt oli paljon hyviä juttuja ja sitten aloin lukemaan tätä alueellista hyvinvointikertomusta ja siinä kohtaa aloin masentumaan entisestä, että täällähän nyt me ollaan joka asiassa niin kuin ihan pohjalla niin sanotusti tai siellä heikompien joukossa. Ja sitten se on oikeastaan ollut se yksi mun huoli, mitä on aina ajatellut siitä lähtien, kun hyvinvointialueet tehtiin ja muodostettiin, että kun kunnissa pystyttiin huokaista helpotuksesta. Ja tietenkin siis kunnissa tehdään tätä hyvinvoinnin edistämistä, mutta se ei näy enää samalla tavalla niin kuin suoraan euroina säästössä, kun se vielä aikaisemmin näkyi, kun saatiin laskut sitten sote-palveluista suoraan kaupungille. Ja siitä pääsen sitten siihen kolmanteen todellisuuteen, eli lasten ja nuorten arkeen koulussa. Et siitä mulla on kokemusta omien lapsien kohdalta 4 lapsen äitinä ja mitä sitten kaveripiirissä on seurannut ja juttuja niistä tyhjistä pulpeteista luokkahuoneissa, kun on joku koulukaveri, kuka ei kykene tulemaan kouluun mielenterveyden haasteiden takia. Ja etenkin nyt, kun nämä koulukuraattorit, terveydenhoitajat, psykologit ovat siirtyneet hyvinvointialueen työntekijöiksi, niin kyllä mä näen siinä niin kuin tosi ison haasteen. Et tiedän, että tämä prosessi on vasta käynnissä, mutta todellakin se tiedon kulku ei toimi
yhtä hyvin tällä hetkellä. Yhteinen suunnittelu ei ole niin saumatonta kuin halutaan ajatella. Ja ylipäätään semmoinen meidän koulu, yhteinen tiimi, niin se ei tällä hetkellä toteudu niin hyvin kuin olisi lapsen etu, että se voisi toteutua. Ja tämä on ehkä semmoinen asia, mitä mä toivoisin, että ihmiset, ketkä työskentelee tämän hyvinvoinnin parissa ja aluevaltuutetut ja muut ottaisi tämän asiakseen, että oikeasti paras keino meidän auttaa niitä lapsia siellä koulussa on panostaa tähän yhteistyöhön entistä enemmän. Kiitos. Valtuutettu Hyyryläinen. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Täytyy sanoa, että olen valtuutettu Eerolan kanssa aivan samaa mieltä siitä, että yksittäisiä hallituksia on ihan turha syytellä tällaista trendeistä, jotka on itse asiassa todella pitkään jatkuneet, että vaikka meidän mielenterveystilanne on heikentynyt 90-luvun alusta lähtien, meillä on työttömyystilanne sellainen, että 90-luvun alusta lähtien niin meillä on ollut aina satoja tuhansia työttömiä, joilla koskaan päästy alle sen missään nousukaudessakaan. Meillä ei ole nyt ollut Suomessa merkittävän suuruista talouskasvua kohta 20 vuoteen. 90-luvun alusta lähtien myös eriarvoisuus on koko ajan kasvanut, niin taloudellinen kuin monen muunkin kaltainen eriarvoisuus. Minä uskon, että nämä suuret trendit, suuret rakenteet on niitä, jotka loppujen lopuksi kuitenkin selittää suuressa määrin meidän hyvinvointiongelmia. Ja sinänsä tällaisia asioita pitäisi pystyä muuttamaan, suuria rakenteita, että me oikeasti saataisiin nämä hyvinvointiluvut kasvuun. Sinänsä tämä raportti ja suunnitelma on ihan hyvin laadittu, mutta pahoin pelkään, että jos tämä näitä ohjelmia ja suunnitelmia laatimalla parantuisi, niin kyllä jotain olisi jo tapahtunut. Tähänkin raporttiin on kirjattu 30 muuta erillisohjelmaa ja suunnitelmaa, jotka siihen kytkeytyy. Ja onhan se ruohonjuuritasollakin tehtävä työ toki tärkeää ja ihan yksittäiset teot ovat tärkeitä, mutta mä kyllä uskon, että kyllä maassa pitää isosti tapahtua muutoksia, jos haluamme, että oikeasti hyvinvointi ja tulevaisuuden usko palaa tähän maahan. Kiitos. Kiitos puheenvuoroista ja nyt näyttää, että tähän pykälien 32 ja 33 yleiskeskusteluun ei ole muita puheenvuoropyyntöjä, niin siirrytään sitten pykäläkohtaiseen käsittelyyn. Kainona toiveena luonnollisesti, että tämä äsken käydyt puheenvuorot on nyt sitten noteerattu. Eli avaan pykälän 32, Kotkan kaupungin hyvinvointikertomuksen vuosiraportti 2025. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee hyvinvointikertomuksen vuosiraportin 2025 tiedoksi. Avaan keskustelun. Keskustelu päättyy ja merkitään hyvinvointikertomuksen vuosiraportti 2025 tiedoksi. Ja pykälä 32 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 33. Kymenlaakson alueellinen hyvinvointikertomus ja hyvinvointisuunnitelma 2026-2029. Päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä Kymenlaakson alueellisen hyvinvointikertomuksen ja suunnitelman 2026-2029 tiedoksi. Avaan keskustelun. Ja keskustelu päättyy. Ja merkitään raportti tiedoksi päätösehdotuksen mukaisesti ja pykälä 33 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 34, kaavoituskatsaus 2025 ja kaavoitusohjelma 2026-2027. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä tiedoksi kaavoituskatsauksen 2025 ja kaavoitusohjelman 2026-2027. Avaan keskustelun. Valtuutettu Hurtta.
Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Haluan kiittää jälleen kerran kaupunkisuunnittelua tästä äärimmäisen hyvästä kaavoituskatsauksesta ja suunnitelmasta. Ja kun sitä kahlasin tai kävin lävitse tuossa, niin jotenkin niin kuin kirkastui siinä erityisesti sellainen ajatus, että tämä on äärimmäisen hyvä kuvaus siitä, miten kaupunki, sen alueet ja erilaiset toiminnot muuttuu ajassa. Ne voi nousta väestönmuutoksesta, ympäriltä nousevista ympäristön, ilmaston, turvallisuuden tai vaikkapa elinkeinoelämän tarpeista ja mukautuu ja elää ajassa. Ja näin sen kuuluu ollakin. Kaupunki ei kuulu jäädä johonkin staattiseen tilaan jollekin tietylle aikakaudelle, vaan sen tulee kehittyä ja muuttua koko ajan, vuosikymmenestä toiseen. Tähän suunnitelmaan on varmaan valtuutettujen hyvä palata muutamankin kerran aina valtuustovuoden aikana. Tämä katsaus, toivottavasti ensinnäkin huomasitte sen linkin siinä katsauksen ihan alussa sinne itse StoryMap-versioon, verkkoversioon, ja se varmaan taas julkaistaan meille kaikille sitten käytettäväksi sinne kaupunkisuunnittelun sivuille. Kiitokset kaupunkisuunnittelulle ja kiitos puheenjohtaja. Kiitoksia kaupunkirakennelautakunnan puheenjohtaja. Sitten seuraavaksi valtuutettu Elo. Kiitos puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Yhdyn valtuutettu Hurtan puheisiin ja niin kuin olen joka vuosi niin kuin tästä puhunut, kun tämä on tullut tänne meille tiedoksi tämä kaavoituskatsaus, niin kun jokainen kun viittii lähteä selkeästi katsomaan, täällä on vuonna 2025 voimaan tulleet kaavat, valmisteilla olevat ja tulevat kaavat, kuvineen ja karttoineen, todella selkeä, hyvin luettavissa. Tämä on hieno juttu ja aina kun on positiivisen palautteen paikka, niin silloin se pitää antaa. Että suuri kiitos kaupunkisuunnittelujohtaja Markulle ja hänen komppaniaan. Valtuutettu Hasu. Kiitos puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Pidän Kotkan kaavoituskatsausta 25 ja ohjelmaa 26-27 kokonaisuutena selkeänä osoituksena siitä, että Kotka rakentaa määrätietoisesti vetovoimaa, elinvoimaa ja kestävää yhdyskuntarakennetta. Omasta näkökulmastani on erityisen positiivista, että kaavoitus pohjautuu vahvasti kaupunkistrategiaamme 35. Merellisyyden hyödyntäminen, Kantasataman kehittäminen sekä Kyminlinnan ja Suninlan kaltaisten arvokkaiden kulttuuriympäristöjen vaaliminen ovat mielestäni juuri niitä tekijöitä, jotka erottavat Kotkan edukseen. Näen myös yritystoiminnan edellytysten parantamisen, kuten Keltakallion teollisuusalueen kehittämisen, tärkeänä talouskasvun kannalta. Haluan kuitenkin nostaa esiin, että kokonaisuus on varsin laaja. Valmistelussa on lähes 20 asemakaavaa. Tämä vaatii mielestäni selkeää priorisointia ja resurssien tarkkaa kohdentamista, jotta hankkeet etenevät suunnitellusti ilman viivästyksiä. Erityisesti keskusta- ja satama-alueiden kohdalla liikenteen, asumisen ja elinkeinoelämän yhteensovittaminen on keskeistä. Pidän myös tärkeänä, että asukkaiden osallistuminen toteutuu aidosti. Kaavoitusprosessi tarjoaa siihen hyvät puitteet, mutta lopulta ratkaisevaa on se, kuinka vaikuttavaksi osallistuminen koetaan. Kiitos. Valtuutettu Posti. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut, olen ihan aivan samaa mieltä, mitä tässä aikaisemmin on puhuttu. Tuli mieleen, että onko meillä Kotkassa, vaikka elämä vie ja kaupunki kehittyy, niin olisiko meillä Kotkassa alueita, joita me haluttaisiin tulevaisuutta varten säilyttää niin sanottuna vanhana kaupunkina. Olemmeko tarpeeksi iso kaupunki siihen? Otan nyt esimerkiksi Tampereen. Tuskin Pispalaa lähdetään hirveän paljon muuttamaan. Pispala on erittäin vetovoimainen tekijä ja varmaan Porvoo on yksi erittäin hyvä esimerkki. Tosi vuosia on siinä paljon
välissä. Mutta tulee mieleen ensimmäiseksi meidän niin sanottu vanha puistola. Voisiko se olla tulevaisuudessa 50 vuoden päästä vetovoimainen tekijä kaupungimme matkailussa? En tiedä, mutta tämän halusin sanoa. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, niin päätetään keskustelu. Ja kaupunginvaltuusto päättää merkitä tiedoksi kaavoituskatsauksen 2025 ja kaavoitusohjelman 2026-2027. Tässä tulee valtuustopäätös. Asia on loppuun käsitelty, pykälä 34. Siirrytään pykälään 35, joka on ensimmäinen 6 valtuustoaloitteeseen saatavasta vastauksesta. Pykälä 35, vastaus valtuustoaloitteeseen Suomen lipun aseman vahvistaminen kaupungin virallisena juhlalippuna. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen Suomen lipun aseman vahvistaminen kaupungin virallisena juhlalippuna. Avaan keskustelun. Valtuutettu Nikkinen. Kiitos arvoisa puheenjohtaja ja hyvät valtuutetut. Ja kiitoksia viranhaltijoille vastauksesta. Vastaus ei suoraan vastannut siihen aloitteeseen, jonka aikanaan tein. Ehkä johtuu epäselvästä aloitteestani. Tarkoitukseni oli tuoda esille, että jatkossa kaupungin talon lipputangoissa käytetään Suomen lippua, muita valtiollisia lippuja tai mahdollisesti Kotkan omaa lippua. Kaupungintalon lipputangot eivät ole mikä tahansa viestintäpinta. Ne edustavat koko kaupunkia ja kaikkia kuntalaisia, myös niitä, jotka eivät jaa samoja näkemyksiä kaikista yhteiskunnallisista kysymyksistä. Juuri siksi liputuksen tulee perustua mahdollisimman laajasti yhdistäviin tekijöihin, ei aiheisiin, jotka kuntalaisten keskuudessa ymmärretään eri tavoin. Nykyinen käytäntö, jossa liputuksesta päätetään osin tapauskohtaisesti, johtaa väistämättä siihen, että kaupunki ottaa, halusi tai ei, kantaa erilaisiin arvo- ja yhteiskunnallisiin kysymyksiin. Tämä ei ole hallinnollisesti neutraali tilanne. Suomen lipulla liputtaminen on tässä suhteessa poikkeus. Se on yhteinen symboli, jonka asema perustuu lakiin, perinteeseen ja laajaan hyväksyntään, kuten Suomen lippulaki osoittaa. Siksi katson, että yhteisiä arvoja, kuten tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta, voidaan ja tulee kunnioittaa ensisijaisesti Suomen lipun kautta, joka kuuluu kaikille. Tarvitsemme selkeän valtuuston linjaaman liputusohjeen, joka vahvistaa Suomen lipun ensisijaisen aseman, rajaa muiden lippujen käytön tarkasti perusteltuihin tilanteisiin ja varmistaa, että kaupungin liputus yhdistää kuntalaisia sen sijaan, että se jakaa tulkintoja. Kaupungin tehtävä ei ole valita puolia, vaan edustaa kaikkia. Kiitos. Valtuutettu Almgren. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuusto ja muut kuulijat ja Mika Nikkiselle ensin, ettei se sinun aloitteesi lainkaan mitenkään epäselvä mielestäni ollut. Kotkan kaupungintalolla liputetaan siis tiettyinä teemapäivinä, kuten Kotka-päivänä tai erillisinä merkkipäivinä, joihin liputusmääräys tulee kaupungin johdolta. Kaupungintalolla liputetaan myös tasa-arvoa ja yhdenvertaisuutta juhlistavana teemapäivänä, jolloin kaupungintalon salkoihin nostetaan niin sanotut Pride-liput. Liputuspäivästä päättää erikseen vuosittain kaupunginjohtaja viranhaltijapäätöksellä. Vastauksessa aloitteeseen mainitaan myös lapsivaikutusten arviointi, eli että päätöksellä ei ole suoria ja tai pitkäkestoisia vaikutuksia lasten ja nuorten hyvinvointiin, ja juuri tämä sai aikaan oman puheenvuoroni. No mitä hyvää ja huonoa viime mainitun lipun taustoihin liittyy lapsivaikutusten arviointi huomioiden? Esimerkiksi yhdenvertaisuus ja syrjinnän vastustaminen ovat meille kaikille luovuttamattomia, todella tärkeitä arvoja. Se on hyvä. Mutta lasten ja nuorten kasvurauhasta on syytä olla huolissaan. Tämä kasvurauha on turvattava myös tulevaisuudessa. Ilman todellista tieteellistä biologista pohjaa olevat lasten käännytyspyrkimykset moni- tai muun sukupuolisuuteen ovat perustaltaan vahingollisia.
Esimerkiksi biologi Saara Larmala vahvistaa selkeän tieteellisesti perustellen sukupuolia olevan vain 2, myös kertoen, mitä intersukupuolisuus on. Kannattaa katsoa vaikka tekoälyvastausta tai googlata intersukupuolisuus, jos ei tiedä. Identiteetti ja sen kokeminen ovatkin sitten aivan eri asia. 3. sukupuolivaihtoehdon tunnustamista ajetaan tieteellisten faktojen vastaisesti voimakkaasti Suomen lainsäädäntöön. Lisäksi sukupuolen moninaisuuksien ajatuksilla ja niiden julistamisella saattaa olla lapsen kasvurauhaa ajatellen negatiivisia vaikutuksia. Annetaan lasten olla lapsia ja sallitaan heidän myös olla tyttöjä ja poikia. Aikuistuva aikuinen ihminen kyllä ajallaan päättää, mitä elämältään haluaa, ja tämäkin saattaa muuttua vielä useampaan kertaan. Kiitos. Joo, pidetään huoli siitä, että puheenvuoro käytetään kyseessä olevaan asiaan. Valtuutettu Kinnunen. Kiitos puheenjohtaja. Viranhaltijoille iso kiitos hyvästä vastauksesta. On hyvä kuitenkin todeta tässä ääneen, että siis tässähän ei tosiaan puhuta sitä Suomen lipun arvostuksesta tai itsenäisyyden kunnioittamisesta tai kansallisesta perinnöstä tai yhtenäisyyden korostamisesta, vaan puhutaan puhtaasti siitä, että sateenkaariliput halutaan pois kaupungintalon lippusaloista. Se voi ihan sanoa suoraan. Valtuutettu Almgrenin tapaan kiinnitin huomiota vastauksen lopussa todettuun, että päätöksellä ei ole suoria tai pitkäkestoisia vaikutuksia lasten ja nuorten hyvinvointiin, ja myös minä olen aiheesta eri mieltä, ehkä hieman eri sanoin. Meillä puhutaan tosi paljon nuorten pahoinvoinnista ja mielenterveysongelmien kasvusta, ja tutkimuksetkin kertovat, että juuri sateenkaarinuorilla on ikätovereitaan huomattavasti korkeampi riski mielenterveysongelmiin, itsetuhoisuuteen ja itsemurha-ajatuksiin. THL sanoo, että kun lapsi tai nuori saa ympäristöltään tukea ja tulee nähdyksi omana itsenään, se vahvistaa hänen mielenterveyttään ja auttaa rakentamaan omasta identiteetistään myönteisen ja arvokkaan asian. Siksi sateenkaarilippu on tärkeä merkki. Me viestimme kaupunkina sitä, että jokainen on omana itsenään arvokas ja hänet nähdään. Että olemme kaupunkina ja organisaationa turvallinen ja syrjimätön. Tämä on kaupunkimme arvojen mukaista toimintaa ja yleistä ihmisoikeuksien puolustamista. Lisäksi erityisen tärkeä viesti voi olla nuorelle tai aikuiselle, joka ei vielä ole avoimesti tuonut tätä puolta itsestään esiin. Onneksi Kotka on kaupunki, joka ottaa näkyvästi kantaa ihmisoikeuksien puolesta, ja iso kiitos myös kaupunginjohtajalle, joka on toiminut Kotka Pridein suojelijana. Se oli hieno teko. Olen ylpeä kaupungistamme. Tästä keskustelusta en ehkä niinkään, mutta kaupunki on hieno ja vastaus oli hieno. Valtuutettu Inberg. Kiitos puheenjohtaja. Tälle Kotka Pridein perustajajäsenenä tämä on aika mielenkiintoista kuunnella tätä keskustelua, ja viittaan tällä juuri tähän Almgrenin muun sukupuolisuuteen ja kolmansiin sukupuoliin viittaaviin väheksyviin kommentteihin. Toivoisin myös, että muistetaan pitää, että missä mennään faktoissa, missä mennään ajatuksissa, missä mennään mielipiteissä, ja että meillä on täällä kaikilla turvallinen tila myös tehdä päätöksiä. Jotta pysytään tässä itse aiheen keskustelussa, niin mietin tätä valtuustoaloitteen vastauksessa, oli mun mielestä erittäin hyvin perusteltu, ja mietin, että Nikkinen, kun toit esille tämän, että oliko siinä kuitenkaan vastattu, ja toit esiin tämän, että toivoisit, että liputetaan sillä Suomen lipulla, niin tulkitsenko oikein, että kannatat sitä, että esimerkiksi Kotka Pride-päivänä niin kaupungin talolla liehuu Pridein kunniaksi Suomen liput? Kiitos. Todetaan, että kysymys oli retorinen ja siihen ei tarvitse vastata. Valtuutettu Kuisma. Kiitos puheenjohtaja. Haluan vain lyhyesti sanoa, että mitä opetamme lapsille, jos emme opeta heille jo pienestä pitäen yhdenvertaisuutta. Minusta UNICEF lapsiystävällisen kuntana pitää huolta tästä asiasta. Minulle Suomen lippu on tärkeä, kuten on otaksunut myös aloitteen tekijälle. Se ei silti rajaa, että samassa lipputangossa ei voisi olla Pride-lippu. Minulle itsenäinen yhdenvertainen Kotka ja Suomi on tärkeä. Valtuutettu Kinnunen kuvasikin hyvin ihmisoikeuksien esille tuomista Pride-liputuksella. Minäkin toivon kunnioittavaa keskustelua. Kiitos. Valtuutettu Nikkinen.
ensiksi haluan sanoa, että tämä näköjään niin karkas näihin Pride-keskusteluihin. Itse en ole maininnut aloitteessani Prideista enkä tässä äskeisessä puheessakaan, mutta mitä tähän niin tasa-arvon päivä tai jos on Kotka Pride, niin kyllä silloin voi kaupungintalon lipputankoon laittaa Suomen lipun. Jos on esimerkiksi romaanien kansallispäivä, ei siellä ole romaanien lippu, siellä voi olla Suomen lippu. Että se edustaa kaikkia, se Suomen lippu sitten, että tämä on minun mielipide. Kiitos. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen Suomen lipun aseman vahvistaminen kaupungin virallisena juhlalippuna. Pykälä 35 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 36, vastaus valtuustoaloitteeseen Kotkan kaupungin 150-vuotisjuhla 2029. Päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen Kotkan kaupungin 150-vuotisjuhlavuosi 2029. Avaan asiasta keskustelun. Keskustelu päättyy. Merkitään tiedoksi päätösehdotuksen mukaisesti. Pykälä 36 loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 37, vastaus valtuustoaloitteeseen luvalliset grafittiseinät Kotkaan. Päätösehdotus. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi kaupunkirakennelautakunnan vastauksen valtuustoaloitteeseen luvalliset grafittiseinät Kotkaan. Avaan asiasta keskustelun ja puheenvuoropyyntö on tehty ennen kokousta. Nuorisovaltuuston edustaja Emilia Pirinen. Kuuluuko tästä? Mitä mun pitää olla? Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kotkan nuorisovaltuusto kannattaa aloitetta luvallisten graffitiseinien perustamisesta. Hyvinvointikertomuksessa tänään todettiin, että nuorten osallisuutta ja luovaa tekemistä pitää tukea nykyistä enemmän, ja tämä aloite on juuri sitä. Graffiti on taidemuoto siinä missä mikä tahansa muukin. Se vaatii suunnittelua, värisilmää, kärsivällisyyttä ja rohkeutta tehdä suuri taideteos julkiseen tilaan omalla nimellä. Monelle nuorelle se on ensimmäinen kokemus siitä, että oma kädenjälki jää näkyväksi omaan kotipaikkansa. Muissa kaupungeissa tämä on jo arkea. Helsingissä luvallisia maalauspaikkoja on yli 16 ja ne ovat aktiivisessa käytössä. Tampereella graffitiseinät syntyivät nuorten omasta aloitteesta nuorisopalveluiden tuella. Hyvinkäällä kaupungin selvitys osoitti, että luvalliset maalauspaikat paransivat turvallisuutta alueella. Kotkassa on jo Katariinan meripuiston taideseinä, joka osoittaa, että kaupunki osaa tämän. Nyt tarvitaan pysyvä ja nuorille helposti saavutettava paikka vapaaseen maalaukseen. Luvallinen graffitiseinä ei vaadi harrastuskorttia, maksullista kurssia eikä aikuisen lupaa joka kerta. Se on matalan kynnyksen kulttuuritila, joka on auki kaikille nuorille, myös niille, jotka eivät löydä itseään perinteisistä harrastuksista. Juuri niille, joita hyvinvointikertomuskin peräänkuuluttaa tavoitettavan. Pyydämme valtuustoa tukemaan pilotin käynnistämistä ja ottamaan nuoret suunnitteluun mukaan alusta asti sijainteineen, sääntöineen ja tapahtumineen. Silloin seinästä tulee oikeasti nuorten, ei vain nuoria varten tehty. Kiitos. Valtuutettu Inberg. Arvon puheenjohtaja, hyvä valtuusto sekä muut kokousta seuraavat. Olen pettynyt aloitteen vastaukseen, sillä ensimmäisenä silmään osui kirjaus, kuinka tällä toiminnalla ei olisi lapsivaikutuksia, vaikka juuri tässä kuultiin, kuinka nuorisovaltuusto tukee tätä ja kuinka tällaisella toiminnalla voisi olla juurikin positiivisia vaikutuksia, erityisesti nuoriin. Puhutaan myös täällä usein siitä, että onko kuntalaisille ja kaupunkikehitykselle reilua keskittää esimerkiksi kulttuuriin liittyvät toiminnat Kotkansaarelle. Huomenna hyvinvointilautakunta käsittelee kulttuurin palveluverkkoselvitystä ja siinäkin todetaan, että tämä ei jakaudu tasaisesti, vaan nimenomaan Kotkansaarella on iso keskittymä. Ja on niin tästä syystä hyvin pettynyt myös tähän vastaukseen, sillä nythän tämä käsittelee tämä vastaus ainoastaan Kotkansaaren näkökulmasta tätä. Itse asiaa visioidessa en esimerkiksi ajatellut Kantasatamaa, mitä siinä nyt
on ilmeisesti aiemmin sitten mietitty ja todettu, että sinne se ei sovi. Olen samaa mieltä. Mutta ajattelen myös sitä, että jos me oikeasti halutaan kehittää monipuolisesti Kotkaa, niin on myös viranhaltijoiden ja valmistelijoiden syytä katsoa tänne Kotkan keskustan ulkopuolelle. Ja esitän, että valtuustoaloite palautetaan valmisteluun ja valmistelussa huomioidaan nuorisovaltuuston juuri pidetty puheenvuoro. Kiitos. Valtuutettu Hyyryläinen. Joo, kiitos arvoisa puheenjohtaja. Kiitos nuorisovaltuustolle, että otti kantaa tähän asiaan nimenomaan sieltä nuorten näkökulmasta, kun ehkä tässä itse olin samalla tavalla kuin valtuutettu Imberg pettynyt tähän valtuustoaloitteen vastaukseen, että aika laiha ja ohut vastaus sinänsä ihan tärkeään aloitteeseen, että ehkä siinä on selittävänä tekijänä se, että ei ole ehkä sitä nuorten ääntä sitten kuultu vastaajan taholta. Ja vaikka tämä vähän tälleen äkkiseltään tuli, niin minä kyllä kannatan tätä valtuutettu Imbergin palautusesitystä. No niin, nyt meillä on vastaus valtuustoaloitteeseen, jonka palauttamista valmisteltavaksi valtuutettu Imberg on esittänyt ja sitä on valtuutettu Hyyryläinen kannattanut, niin nyt sitten seuraavat puheenvuorot tähän palautukseen liittyen. Ei. Valtuutettu Almgren. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan palautusta. Valtuutettu Brufors. Juu, kiitos puheenjohtaja. Onko sitten mahdollisuus pitää vaikka 5 minuutin neuvottelutauko? Tästä on tullut nyt Kiitos. kysymyksiä. Pienen muodollisen vastustelun jälkeen pidämme 7 minuutin tauon ja palaamme käsittelemään asiaa 19.25.
Minun kello on 19.25. Jatketaan pykälän 37 käsittelyä. Keskustelut on keskusteltu ja nyt ennen kuin ruvetaan äänestelemään, niin totean, että tässä on esitys että tämä palautettaisiin valmisteltavaksi, ja sitten toinen vaihtoehto on, että jatketaan tämän pykälän käsittelyä. Ja ennen kuin nyt äänestellään, niin kysyn, että onko valtuusto kenties yksimielinen siitä, että tämä voitaisiin palauttaa valmisteltavaksi. Totean, että olemme yksimielisiä. Kaupungin valtuusto palauttaa tämän valtuustoaloitteen luvalliset gravitsenet Kotkaan vastauksen uudelleen valmisteltavaksi, ja taisi siinä vähän ohjaustakin olla tätä nuorisovaltuuston puheenvuoro, niin se sisältö otettaisiin siinä valmistelussa. Näin. Jolloin tästä tulee valtuuston päätös ja pykälä 37 loppuu käsitelty. Ja sitten avataan pykälä 38, vastaus valtuustoaloitteeseen urheiluhalli on säilytettävä Länsi-Kotkassa. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen urheiluhalli on säilytettävä Länsi-Kotkassa. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Griinari. Kiitos puheenjohtaja. Hyvät kuulijat. Vihreä valtuustoryhmä esittää, että vastaus valtuustoaloitteeseen palautetaan valmisteluun siten, että vastauksesta käy selkeästi ilmi perusteet, joilla urheiluhallin sijainniksi on haluttu valita Kotkansaari Länsi-Kotkan sijaan. Pelkkä vetoaminen aiempiin päätöksiin ei riitä. Lisäksi vastauksesta tulee selvitä investointien hintavertailu niin, että Karhuvuori on mukana. Nyt vastauksessa on pelkkiä liitteitä aikaisemmista päätöksistä. Oli hienoa, että kuntalaisilta kyseltiin mielipidettä urheiluhallin sijainnista, vaikka kysely ei ollutkaan validi. Selvitimme osallisuuskoordinaattori Hanna Pikalta, että urheiluhallin kansalaiskyselyssä Kotkansaaren kaikki sijainnit yhteensä saivat 378 ääntä, vaikka vastaajia oli vain 305. Karhuvuori sai 390 ääntä ja vastaajia oli 310. Lisäksi Jumalniemen vaihtoehtoa kannatti 190 vastaajaa, mutta ääniä oli peräti 265. Käytännössä kuitenkin siis, jos lasketaan vain äänestäjät yhden kerran, kun 500 kuntalaista haluaa urheiluhallin muualle kuin Kotkansaarelle ja 305 haluaa sen johonkin näistä Kotkansaaren useammasta paikasta. Mutta tällaisenakin kansalaiskysely osoittaa, että valtava määrä ihmisiä halusi kommentoida asiaa ja että kuntalaiset pitävät urheiluhallin sijaintia tärkeänä asiana. Karhuvuoressa koulun tarpeisiin suunniteltu liikuntasali ei korvaa sitä hohdokkuutta, jota perinteisellä isolla urheilutalolla on. Karhuvuori tunnetaan koko Suomessa juuri koripallon vuoksi, no ehkä jostain muistakin syistä. Mutta Karhuvuorta ollaan nyt ajamassa alas kaikilla päätöksenteon alueilla, vaikka kokonaisvaltaisen kaupunkisuunnittelun pitäisi olla tasapuolista. Koulutoimen palveluverkkosuunnitelmakin yksipuolistaa Karhuvuoren koulun tarjontaa. On uskomatonta kabinettipolitiikkaa, että päätöksiä näin ison asian suunnittelusta tehdään ilman valtuuston hyväksyntää. Kuitenkin valtuuston kokouksia on jouduttu perumaan, kun asioita ei ole tarpeeksi. Kiitos. Valtuutettu Mielonen. Kiitos puheenjohtaja. On todettava tuosta Areenan sijaintikyselystä, että ehkä parhaat vastaukset oli kuitenkin
Grönlantiin sijoitettu Trump-areena ja sitten Esa Sirviön kotikaupunkiin Sotkamoon perustettava S-areena. Niille toki aina haluan antaa ääneni. Mutta tosiaan edelliskauden kaupunginhallituksen päättämän tarveselvityksen yhteydessä valittiin jatkoselvitykseen vaihtoehto, jossa rakennetaan peruskorjauksen ja yhden uudisrakennuksen sijaan erillinen koululiikuntarakennus ja urheiluareena. Ja tähän päätökseen hallitus sitten teki lisäyksensä vielä, että se pitää rakentaa jonnekin muualle paitsi Karhuvuoreen. Hankeselvitys on ollut nyt käsittelyssä lautakunnissa, mutta siitä ei ole vielä tehty päätöstä hallituksessa, eli päätös on tällä hetkellä täysin auki. Tämä ratkaisu oli tarvisselvityksen mukaan jo tuossa maailman tilanteessa 6 miljoonaa euroa kalliimpi kuin se seuraava vaihtoehto, eli se uudisrakentaminen. Siis tämä ei välttämätön valinta maksoi yhden Pihkoonkoulun verran enemmän kuin uudisrakennus. Ja päätöksen teki silloinen kaupunginhallitus täysin erilaisessa maailmantilanteessa kaiken lisäksi, jossa me tällä hetkellä eletään. Mun mielestä asiaa tulee ehdottomasti uudelleen arvioida, ja jos joku on sitä mieltä, että ei, niin haluan vaan kysyä, että onko järkevää tehdä tällaisesta asiasta arvovaltakysymys. Mun mielestä kysymys on myös aluepolitiikasta. Kriinari mainitsi Karhuvuoren tilanteen. Suomen köyhin alue. Päättäjät ei voi mun mielestä sälyttää vastuuta tämän alueen heikosta kehityksestä muille, jos katsoo, miten laiminlyötö se monellakin tapaa on. Kouluverkkoselvityksen pohjaesitystä, jos katsoo, siinä päätetään sulkea yksi päiväkoti, yhden alueen alakouluista suljetaan eli Ruonala, ja toisaalta olisi siirretty Mussalon oppilaat pois Karkkarista, näin lisäten entisestään segregaatiota. Onneksi lautakunta muutti tätä päätöstä. Sitten ottaa huomioon, mitä hyvinvointialue suunnittelee tällä hetkellä. Sehän tulee hyvin todennäköisesti lakkauttamaan Länsi-Kotkan terveysaseman, kun palveluverkosta päätetään. Korttelikoti on jo lakkautettu tai lakkautetaan, ja ainoa palvelu, jolla näyttää olevan tulevaisuutta Karhuvuoressa, on asunnottomien päiväkeskus. Tämä kaiken päälle, kun laittaa, että urheilutalo, alueen ainut positiivinen piristysruiske, poistetaan alueelta, niin se on kyllä Karkkarille kuolinisku. Ja tämä kaikki tapahtuu, ellei päättäjät ryhdy toimii alueen kehittämiseksi tai ainakin lopettaa aktiivisen alasajamisen. Mutta hyvät valtuutetut, lopulta se, mitä aloitteen tekijät ja asiaa äänestyttänyt haluaa, on se, että kun sijaintipäätöstä tehdään, olisi mukana valittavien joukossa myös Karhuvuori. Mun mielestä päättäjä, joka väittää, että Kotkan talous ei kestä turhia kouluneliöitä ja liikainvestointia, mutta ei ole valmis tämän asian kanssa edes tarkastelemaan, kun yhtä valmiiksi 6 miljoonaa euroa kalliimpaa vaihtoehtoa, ei ole minusta vastuullinen. Lopuksi totean, että minä kannatan vihreiden palautusesitystä. Juuri näin. Kiitos. Ja nyt on tehty palautusesitys, jota on kannatettu, niin seuraavat puheenvuorot sitten tähän asian palauttamiseen valmisteltavaksi. Olkaa hyvä, puheenvuoropyyntöjä. Niin kuin sieltä kuuluu, niin ei ole pakko. Mepäs päätämme asiasta keskustelun. Ja mä tulkitsen sillä lailla, että valtuusto ei ole tässä asiassa yksimielinen. Jolloin me äänestetään tästä asiasta. Ja tehdään se sillä lailla, että asian käsittelyn jatkamista tässä kokouksessa kannattavat äänestävät jaa, ja ne, jotka ovat sitä mieltä, että tämä palautetaan valmisteltavaksi, niin äänestävät ei. No niin, eli 51
ääntä on annettu. Kyllä-ääniä on 24, ei-ääniä 22 ja tyhjää äänesti 5 valtuutettua. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tämän asian käsittelyä jatketaan tässä kokouksessa. Eli keskustelu jatkuu. No niin, eli keskustelu jatkuu. Puheenvuoropyyntöjä. Keskustelu päättyy. Kaupunginvaltuusto, siis päätöksenä tulee olemaan, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen urheiluhalli on säilytettävä Länsi-Kotkassa. Päätetty ja pykälä 38 on loppuun käsitelty. Avataan pykälä 39, vastaus valtuustoaloitteeseen liikuntahallin sijoittaminen Tupakkavuoreen vahvistaa varautumista. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen liikuntahallin sijoittaminen Tupakkavuoreen vahvistaa varautumista. Avaan asiasta keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, keskustelu päättyy ja merkitään tiedoksi päätösehdotuksen mukaisesti. Pykälä 39 on loppuun käsitelty. Siirrytään pykälään 40, vastaus valtuustoaloitteeseen Vessa Karhulan torille. Ja päätösehdotus on, että kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen Vessa Karhulan torille. Avaan asiasta keskustelun. Valtuutettu Eerola. Arvoisa puheenjohtaja, kiitän virkakuntaa tästä vastauksesta. Vaikka ei ihan ollut se ajatus, mikä itsellä oli, niin jollain lailla kuitenkin osui pönttöön tämäkin aloite. Tämä on itse asiassa urani 3. valtuustoaloite, minkä olen tehnyt, mikä menee niin kuin jollain lailla maaliin. Että ensimmäinen, minkä tein, niin se oli niin kuin tällaisten päiväkoti-ikäisten lasten asiaa, ja sitten oltiin nuorten aikuisten asialle, ja nyt ollaan siirrytty torimummojen asialle. Että kiitokset. Tämä kertoo siitä, kuinka kauan täällä on jo oltu. Valtuutettu Järnberg. No niin, kiitos puheenjohtaja. Ja arvoisa valtuusto, haluan tuoda tässä esille, että Karhulan torimyyjien mielestä asiaan ei tullut minkäänlaista parannusta. He ovat aiemminkin käyttäneet kahvilan vessaa, mutta ongelma on, että kahvila ei ole aina tori ja varsinkin markkinapäivinä auki, ja lisäksi siellä on aika usein lauantaisin yksityistilaisuuksia, joten he eivät pääse sinne. Kiitos. Valtuutettu Mielonen. Joo, voin allekirjoittaa tuon Järnbergin kertoman. Eli torimyyjät tosiaan ei ole tyytyväisiä tilanteeseen, mutta parannusta on tullut, koska aiemmin he joutuvat maksaa siitä, että kävi siellä kahvilassa vessassa. Mutta tosiaan tilanne on se, että jos on markkinapäivä ja tämä kahvila ei ole auki, niin heillä ei ole vessaa. Ja tämä asia olisi niin valtavan helposti ratkaistavissa. Ja toivon, että asiaa vielä tarkastellaan siellä virkakunnassa. Aloitteet ei tästä varmaan enää kannata tehdä. Ja keskustelu päättyy. Kaupunginvaltuusto merkitsee tiedoksi vastauksen valtuustoaloitteeseen Vessa Karhulan torille. Pykälä 40 loppuun käsitelty. Ja siirrytään pykälään 41 valtuustoaloitteet. Ja ennakkoon on tietooni saatettu 3 valtuustoaloitetta. Avataan keskustelu.
Valtuutettu Mielonen. Joo, kiitos puheenjohtaja. Teen valtuustoaloitteen Papinkadun puutaloista asuntoja ja summaan pikaisesti aloitteen sisällön. Eli nämä Papinkatu 10 huonokuntoiset puutalot, niin ehdotan, että selvitettäisiin se, että ne siirrettäisiin esimerkiksi Kotkan asunnoille, jotka sitten voisivat remontoida näistä asuintaloja. Eli nämä aikaisemmat suunnitelmat, jossa on kaiken näköisiä kilpailuja, YMS yritetty elvyttää näin niitä puutaloja, ne ei ole toiminut ja nyt pitää ryhtyä toimiin, jos me halutaan, että nämä talot säilyy myös jälkipolville. Kiitos valtuutettu Mielonen napakasta typistyksestä. Ja tämä valtuustoaloite merkitään pöytäkirjaan tiedoksi ja lähetetään kaupunginhallituksen jatkotoimenpiteitä varten valmisteltavaksi. Valtuutettu Saikkonen. Kiitos puheenjohtaja. Ja keskustan valtuustoryhmä on huolissaan siitä, miten hyvin täällä kaupungissa huomioidaan kylä- ja haja-asutusalueet. Ja siksipä haluamme esittää, että Kotkaan tehdään Kotkan kylä- ja haja-asutusalueiden elinvoimaohjelman laatiminen. Ja tämän aloitteen tavoitteena on, että tässä elinvoimaohjelmassa tunnistetaan taajamien ulkopuolisten alueiden nykytila, vahvuudet ja kehittämistarpeet, parantaa asukkaiden arjen sujuvuutta, kuten liikkumisen, palvelun ja digiyhteyden kautta, vahvistaa paikallista yrittäjyyttä ja elinkeinojen toimintaedellytyksiä kyseisillä alueilla, edistää matkailun ja vapaa-ajan asumisen mahdollisuuksia, hyödyntää paremmin ulkopuolisia rahoituslähteitä, kuten esimerkiksi LEADER-toiminta, josta saatiinkin kuulla, ja sitten lisätä ylipäätänsä vuoropuhelua kylien, asukkaiden, yhdistysten, yritysten ja kaupungin välillä näillä kyseisillä alueilla. Kiitos. Kiitos valtuutettu Saikkonen, ja myös tämä valtuustoaloite merkitään pöytäkirjaan tiedoksi ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Valtuutettu Liljasto. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja kaikki muut läsnäolijat. Meidän kaikkien elämään kuuluu ennakointi ja tavoitteellisuus. En jaksa vaivaa, mulla on tässä paljon pieniä ennakointiasia päivyrissä. Yksi pieni on, jos saadaan pikkujoulut, älä tee aamuksi mitään tärkeää. Oli pieni ennakointi. Sitten on tavoitteellisuus. On pieniä tavoitteita. Mun pieni tavoite on voittaa tiistaisin Jukka Vilkki padelissa. Ja iso tavoite on se, että jos me saan jostain asiasta viestikapulan, niin minä toivon, että kun minä luovutan sen seuraavan viestikapulan seuraavalle, niin se asia on paremmassa kunnossa kuin siinä, kun minä sain sen. Ja nyt tämä aloite tukee tätä. Alueellinen talouskasvu ei tule itsestään. Sen eteen pitää tehdä töitä ja sen eteen pitää luoda mahdollisuuksia. Aloitteessa luodaan tavoite, minne me ollaan matkalla. Annetaan ehdotuksia, mitä voidaan tehdä sen eteen, että päästään sinne tavoitteeseen. Ehdotelmat ei ole pakollisia, ne on vain annettuja ehdotelmia. Ja sen jälkeen mennään sitä kohti ja saavutetaan se tavoite. Meillä on Kotkan kaupungin budjetissa on erittäin hyvin laitettu säästötoimenpiteet, missä rajoissa meidän pitää olla. Nyt tällä aloitteella luodaan myös mahdollisuuksia varainhankinnan puolelle, että meidän tulot kasvaa. Ja mikäli saadaan tulot kasvamaan, niin se luo meille enemmän mahdollisuuksia jakaa myöskin sinne toiselle puolelle. Ei muuta. Kiitos, ja myös tämä valtuustoaloite merkitään pöytäkirjaan tiedoksi ja lähetetään kaupunginhallituksen valmisteltavaksi. Ja nyt ei muita pyydettyjä puheenvuoroja valtuustoaloitteita, niin katsotaan pykälä 41 loppuun käsitellyksi. Ja tässä kokouksessa ei muita pykäliä, jolloin kello on 19.45 ja kaupunginvaltuuston vuoden 2026 kolmas kokous on päättynyt.